Hyvää huomenta. Oho, tulipa vauhdilla. No niin, nyt on herätty ja tänään reissu kohti seuraavaa mysteerilokaatiota alkaa. Ja joo, tänään on vähän pilvisempi sää, 20 astetta kyllä lämmintä. Mutta joo, nyt mä lähden hakemaan aamupalaa ensin ja sit mä lähden oottelee junaa. Se lähtee tosta Alexanderplatzinilta ja joo. Siitä se päivä lähtee tänään ja näette sitten mihin sitä päätyy. Tänään mä koitan tehdä sen tämän päivän aikana. Tänään tosiaan tuli tänään tuo eilisen päivän video, kun se oli wifi katkennut keskellä yötä. Ja mä koitan tänään saada vähän aikaisemmin sen tulemaan sen videon, niin koitan pysyä päivätahdissa. Ja jos joku päivä tulee silleen, että mä nyt en kerkeä tekemään, niin se on sitten semmoista. En mä nyt ota semmoista ressiä siitä, mutta joo, tästä tää lähtee. Jeps, nyt on aamupala haettu tämmöisestä kuin Backwerk. Avataan sen verran tosta pussia, niin en tiedä näkyykö sinne, mutta siellä on tommonen sämpylähodari. Siellä on pekonia, tommonen makkara ja sitten hapankaalia. Koitin ottaa semmosen suht saksalaisen, niin kai se on. Joo, mäpä syöpöttelen nää tästä ja keksin tunniksi vielä tässä tekemistä ja sitten lähdetään sinne mysteeripaikkaan. Nyt on saapunut tähän asemalle ja tää on aivan täyrkeen kokoinen, siis ihan sairaan iso. Tää on niinku 4. kerroksessa ja täällä on kauppoja, ruokapaikkoja ja junat lähtee sitten tuolta ja noit vissiin 22 raidetta tässä asemalla, mutta löysin oman raiteen, se lähtee raiteella 1 kohti mysteerimaata, mutta nyt ihan ensimmäisenä täytyy mitä 9 vuoden tauon jälkeen saanut tuota herkkua tuossa, niin mennään ottaa siitä sumpit ja donitsit.
tähän mysteerimaahan saavuttu. Ei tämä mikään mysteerimaa. Tämä on nimittäin Tsekki ja Praha. Eilen tuli Ryanin kanssa juteltua. Ja se hirveästi kehui tätä ja sanoi, että tänne vaan ihmeessä kattelemaan. Ja päätin sitten lähteä kattelemaan, että minkälainen meininki täällä on. Ja nyt pitää ruveta suunnistaa kohti seuraavaa hostellia. Yhtään en tiedä mihin suuntaan, mutta tässä kävelemään vaan lähikävelee. Hapsista katsoin aikaisemmin sen, että kuinka kauan tosta kävelee, niin 50 minuuttia, niin mä ajattelin, että vielä kun on voimaa jaloissa, niin mennään kävelle. Mut joo, tervetuloa nyt sitten Prahaan. Prahaan meikän seurassa ja katsotaan mitä kaikkea täältä saadaan kuvailtua. Toivottavasti audiot toimisi tänään. Mulla on nyt tää Bluetooth-kuulokkeet päässä, mutta mä koitin ottaa silleen, että se ei yhdistäisi niitä niin tonne niin sais toivottavasti sitten äänen kuulua. Mutta joo, jatkellaanhan näillä. Right. Nyt on päästy perille ja nyt kun täällä ei ole ketään, niin mä kehtaan nopea kuvata tämän paikan. Valot kiinni, vaikka piti pistää päälle. Vessa. Suihku. Sitten täällä on tää huone. Tässä on 6 punkkaa. Mä nukun nyt tällä kertaa tossa ja tän näytti, että täällä on vaan yksi, mutta hän ei ole paikalla. Käydään katsoa mitä ikkunasta näkyy. Voi olla enää mitään, mutta no joo, toinen rakennus. Mutta tämmöisiä nää yleensä on. Et punkkia aika pitkälti kaikki. Siihen saata nää laittaa pään tyynyyn. Nyt lähdettiin tosta kävelee tonne syömään ja käyn etsiä semmosen paikan kuin Johnny's Pizzeria Bistro. Hirveästi kehuttu ja Ryankin, kenet mä tapasin tosiaan, niin se sanoi, että käy ihmeessä siellä. Niin lähdetään sinne ensimmäisenä ja katsotaan, jos me löydetään perille. Päivää. Vois sanoa, että aika loppu. Oi, tuli tähän hostellille just ja ajattelin, että pistän
silmät kiinni vähäksi aikaa ja voi olla, että on huomisenkin päivän täällä. Mä oon just tosiaan kävin syömässä Johnny'sissa, unohdin sieltä kuvaa siinä niinku ulkopuolelta. Sisältä nyt on pikkuklippi tossa, mutta pizza oli kyllä todella hyvä, että kannatti kävellä. Ja se oli semmonen ison kotipizzan kokoinen ja maksoi 7 €. Oli kyllä niinku hyvä ja halpa. Että. Mutta mä oon aivan täynnä nyt niin sanotusti ruokaperäisille ja katsotaan, josko tänään vielä käytäisiin tuolla vähän käpyttelemässä jossain. Iltaa. Kello on nyt 8. Lähdin käymään vielä vähän pihalla, kun nukuin päikkärit tosiaan tossa. Niin. Käyn vähän kävelemään tossa keskusta-alueella ja katselen vähän paikkaa ja ajattelin, että mä oon vielä sen toisen päivän ainakin Prahassa, että huomenna olisi tarkoitus mennä katsomaan noita nähtävyyksiä enemmän ja kuvailla niitä. Niin kuin nämä muutkin Euroopan maat, niin nämä rakennukset on tosi nättejä, niin kuin mä joka klipissä varmaan tuommoisessa väliklipissä on laittanut. Niin. Ne on kyllä tosi nättejä. Noi rakennukset ja kaikki kirkot ja muut sen sellaiset. Niin. Mut joo, mä lähden vähän pyörimään. Pistetään tälle päivään vielä video tulemaan. Terve! Heipä hei! Kävin tossa ostaa semmosen sortsi teepaitasetti, sellaista teknistä kangasta. Huomenna on vissiin vähän aika lämmintä, niin ajattelin, että on vähän kevyempää sitten. Varmaan tää päivä menee nyt ihan vaan siinä, että mä kävelen takaisin tonne hostellille kaupan kautta ja menen sitten nukkumaan, niin palaamme siis taas huomenna asiaa Praha Part 2, niin sanotusti. Mutta kiva, kun katsoitte taas tän päivän, niin palaamme taas huomenna asiaan. Se on moro!